Paula Myllyoja, maalivahti. Junioriura alkoi Nokian Pyryssä 5-vuotiaana. Siellä pelasin 2 ekaa vuotta poikien kanssa, pikkuveljen kanssa samassa joukkueessa. Ja sitten Nokialle perustettiin tyttöjen joukkue ja pääsin sinne sitten mukaan. Siinä parasta oli se, että tyttöjen joukkueessa sain pelata maalivahtina, koska pojat eivät antaneet maaliin mennä. Nokian Pyrystä sitten 11-vuotiaana siirryin Ilveksen ikäkausijoukkueeseen ja siellä sitten aikuisuuteen. Kohokohtia on Suomen mestaruudet ja erityisesti Hongan kanssa voitettu 2017 Suomen mestaruus. Siellä on jotain kapivoittoja ja täällä ja muitakin, mutta sen nostan niin kuin ehdottomasti isoimpana sellaisena saavutuksena. Ja sitten nyt noi Italian pelit siellä. Debyytti oli aika hieno hetki ja ehdottomasti sitten myöskin AMA-joukkueelle ja jokainen mahdollisuus pelata AMA-joukkueessa. No jalkapallohan on ihan kaikki, että niin, jalkapallo merkitsee ihan kaikkea. Mulla on sellainen elämä, missä jalkapallo menee ihan kaiken edelleen ja se on sellainen tietoinen ja tiedostamaton valinta, että mä oon laittanut kaikki pelin tämän asian eteen ja aion tehdä niin kauan kuin se on kivaa, ettei sitten jää mitään seliteltävää. Ensimmäistä kertaa puin Suomen paitaa päälle U17 maajoukkueessa ja silloin se jännitti ihan hirveästi. Oli uusi joukkue, kenen kanssa oltiin vasta ihan pari leiriä pidetty ja sitten pelattiin yhdessä. Ja se oli hurjan jännittävää ja yhtä aikaa tosi hienoa, että kyllä siinä kylmän väreissä, niin sitten kun maata laulua laulettiin porukalla. Vapaa-ajalla mä tykkään ottaa valokuvia, lukea ja kuunnella kirjoja, käydä kävelyillä erilaisissa paikoissa, sanon niitä seikkailuiksi, juoda hyvää kahvia ja olla yhteydessä perheeseen ja kavereihin, joko puhelimitse tai sitten oikeasti. No ihan hirveästi ei voi harrastella, että sopimus sitoo aika tarkkaan treeniohjelmaa. No tykkään käydä kävelyillä ja off-seasonilla sitten tykkään tehdä enemmän kaikkea pyöräilyä. Mun mielestä varsinkin Suomessa tosi kivaa, meillä on tosi kaunis luonto Suomessa. Ja kaikki semmoinen retkeilevä liikunta on mun mielestä kivaa. Ja sitten no, kaikki pelit. Mä oon tosi kilpailuhenkinen. Ihan mitä vaan voi pelata, niin se on kiva. Joo, no mä oon aika räiskyvä ja sosiaalinen. Puhun paljon. Tykkään puhua, tykkään sanoista. Mutta sitten yhtä aikaa myös mä tykkään ja arvostan tosi paljon omaa aikaa. Että haluan hiljentyä ja olla yksin ja pienessä porukassa myös. Mutta varmaan aika semmoinen vauhdikas ja iloinen. Jos mä en pelaisi jalkapalloa, mä varmasti pelaisin jotain muuta. Lapsena pelasin myös koripalloakin, mutta ehkä olisi sitten voinut senkin valita. Mutta varmaan jotain kontaktilajia pelaisin. Tuttuu sopivaan mun luonteeseen. Se oli Junnu maajoukkueottelu. Mä en muista enää ketä vastaan, mutta mä muistan, että mä jännitti ja mä en pystynyt uskoa, että mulla on se asu päällä.